Mentaalissi. Ilta. Se oli siis totta, mitä kylällä puhuivat. Te olitte onnettomuudessa ja autoko on ihan paskana. Auto on paskana ja minulla on haavoja kasvoissa. Arvet jäävät lopuksi elämääni. Vai niin. No, miten se sattui? Yksi jumalainen traktorinkuljettaja. Oikealta ja suoraan sisään. Hän joutuu maksamaan koko vahingon. Koko auton, jos hyvin sattuu. Ehkäs nämä. Turmeltu elämäksi. Voiko senkin maksaa? Niin, itse asiassa en minä tiedä. Minulla on vakava asia sinulla. Niin. Minä muistan oikein hyvin, mitä sinä jokin aika sitten sanoit minulle. Niinkö? Mitäs minä sitten sanoin? Minä olen harkinnut asiaa hyvin monipuolisesti, kuten sanotaan. Kuten sellaista askelta pitää harkita. Mistä askeleesta sinä nyt sitten oikein puhut? Ihmisen elämän suurimmasta askeleesta, avioliitosta. Sinähän olet jo usein kysynyt minulta, että menenkö naimisiin kanssasi. Ja minä olen jo kauan antanut sinun odottaa vastausta. No niin, olet. Mutta sinä sanoit aina, että sinulla on kärsivällisyyttä. Paljon kärsivällisyyttä. Sanoinko minä niin? Rakas Misee. Minä sanon kyllä! Ei! Mitä nyt? Minä sanoin kyllä! Minun täytyy harkita, kun maito seisoo, se happanee ja minun kohdallani on kaikki ohi. Misee, rakas Misee, älä hylkää minua! Ei! Minä en voi! Minä en halua! Sinä olet minun ainoa toivoni! Minä rakastan sinua! Päätä minun! Anna minun olla! Voi lapsi, parka, onko sulla ehkä nälkä? Ei äiti, minulta on nyt ruokailu mennyt. Mutta minä haluaisin jotain kylmää juotavaa. Kasvoja polttaa niin. Kirvon siteet. Haavat siteiden alla. Voi lapsi, parka, turmeltu koko elämäksi. Tekeekö kipeää? Niin. Arvet jäävät. Siinähän niin on. Niitä ei kukaan tää enää pois. Ei varmasti, Eva. Voi onneton lapsi, parka, joka saa kärsiä niin kovia tuskia. Älkää nyt venitäti. Pääasia, että me olemme hengissä. Kuuletteko, mitä hän sanoo? Tuollaisia haavoja naamassa ristissä rastissa, niin kuin meidän vanhalla tohtorilla, ja on iloinen, että elää. Mutta entäs kaunus? Eikä se ole minkään arvo? Älä hätäile, lapsi. Minä olen lukenut, että ne kaupungissa tekevät semmoisia kosmisia. Vai oliko ne nyt kismoottisia leikkauksia? Niin kuin nyt väärästä nenästä suoraan. Kyllä ne siellä pari naarmuakin korjaavat.